Teit huono liikkeen. Ai vittu varmasti. Okei. Ja muna-asentoni. Ei. Ei! Annaanko pallon? Ai vittu, tota et tee saatana. Enkä. Enkä. Annatko pallon? Et tee. Annatko pallon? Hei Aleksi, ota pallo, vie pois! Ei, anna pallo! Älä anna! Älä anna sun! Älä anna! Jos sä koskaan oot rakastanut mua, niin anna mulle pois! Jätä pois! Jos milloinkaan et oo rakastanut. Ei mun enää oo pallo, me helvettiin siitä! Anna tänne. Joo. Anna nyt. Tänne. Miksi kaikki halutaan? Anna tänne. Pelataan jenkifutista, kun nyt näessä! Onko se Vittu mun päätä, ei mun enää oo pallo! Me emme sit varmaan saa auttaa, ota tää takas. Ei! Jes. Rossi. Hitaasti, mutta varmasti. Raha tulee! Kohta! Ei painu riitä. Jätkä vetää mun polveni. Hei! Au! Ai! Pitäisikö päästä leijamaan vähän? Ai! Tää on kiva. Ei yhtään kaikki. Mulla on mikäkin mihin. Hyvä kuva. Hyvää videokuvaa. Eiks lapsilla ole myös sängyn kohdalla? Ei. No ollaan. On. Tää vie ahmantaa. Ei! Hiljaa penis. Mikä penis? Penis on sulla housuissa ja pieni. Sulla ei oo munaa taistella rehdisti. Sä et kettiä. Mä saa ilmaa tuota. Melkein! Ei mun lasit varo. 600 € on mennä rikki justiinsa. Joo. Löysää vähän tuossa